Viime vuosina on keskusteltu hyvin paljon perintö- ja lahjaverotuksesta ja erityisesti sen poistamisesta. Vaan viime viikkoina tämä keskustelu on jälleen lisääntynyt, sillä eduskuntaan on tulossa käsiteltäväksi kansalaisaloite perintö- ja lahjaverotuksen poistamisesta. Tämä keskustelu on erityisesti kohdistunut sellaisiin tilanteisiin, joissa arvioidaan sukupuolen vaihdoksia ja niitä toteuttamisvaihtoehtoja. Itse kokemukseni perusteella totean, että perintö- ja lahjaverotuksen poistaminen erityisesti sukupolvenvaihdostilanteissa olisi erittäin tärkeä, koska yritys yrittää tarvitsevat juuri sen rahan yritystoiminnan kehittämiseen. Valitettavana ilmiönä viime aikoina on ollut keskustelu siitä, että monet varakkaat henkilöt muuttavat ulkomaille pakoon perintö- ja lahjaverotusta. Ymmärrän tämän täysin. Perintö- ja lahjaverotusta on perusteltu sekä tulojaolla että merkittävällä noin 700 miljoonan euron verokertymällä. Keskustelussa on jäänyt valitettavasti huomaamatta se, että verokertymä ei jää pois, koska se merkitsee sitä, että luotusvoittoverotusta tullaan muuttamaan ja sitä kautta kertymä tulee valtiolle takaisin. Pidätte erittäin tärkeänä, että tätä keskustelua käydään muidenkin kuin oikeustieteilijöiden, taloustieteilijöiden tai muiden asiantuntijoiden kanssa. Erittäin tärkeää on se, että kansalaiskeskustelu jatkuu perintö- ja lahjaverotuksesta ja sen olemassaolon oikeutuksesta.